kaikki Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen hänen kauttaan Jumalaa, Isäämme. Kuulkaamme Jumalan sanaa. Sinua, Jumala, me ylistämme Siionissa. Me täytämme lupaukset, jotka annoimme sinulle, sillä sinä kuulet rukouksen. Sinun luoksesi kaikki ihmiset tulevat. Sinä pidät huolta maasta ja annat sille sadetta. Sinä teet sen hedelmälliseksi. Jumala, sinun virtasi on vettä täynnä. Sinä kasvatat sadot ihmisille. Pidät maasta huolen. Sinä kastelet vaot, tasoitat kynnetyt pellot. Pehmität sen sateilla ja siunaat maan kasvun. Sinä seppelöit vuoden hyvyydelläsi, missä vaunusi kulkevat. Siellä maa tiukuu runsautta. Autio aro viheriöi. Kukkulat verhoutuvat juhlapukuun. Niityt ovat lammaslaumeen peitossa. Laaksot lainehtivat viljaa. Koko maa riemuitsee ja laulaa. Jumalan sanan mukaan sillä, minkä Herra siunaa, on oleva siunaus. Kaikki valtias Jumala, joka antaa kylväjälle siemenen ja suo ravinnoksi leivän, siunatkoon maan kasvun ja kaiken toimeentulon hyväksi tehtävän työn. Isän ja pojan. Welcome.